Tervehdys. Minä olen Juha ja olen täällä Kajaanin Koutaniemellä Kouta Vuores retkipolkujen parkkipaikalla. Tarkoitus olisi lähteä tuonne maastoon nauttimaan kauniista pakkaspäivästä, hiihtelemään. Lähinnä ajattelin seurailla noita valmiita reittejä. Nyt ollaan täällä ja ajatus olisi hiihdellä jostakin täältä. Katsoa nyt tuonne vai tänne ja joka tapauksessa täällä on laavu. Siellä olisi sitten lounaspaikka ja sieltä sitten takaisin ja lopuksi käydään tuossa Akkovaaran näköalatornilla. Tervetuloa mukaan retkelle! Siinä on Akkovaaran näköalatorni. Käydään siellä sitten paluumatkalla. Lähdetään sen sijaan tuohon suuntaan seuraamaan noita sinisiä merkkejä. Näyttää ainakin alkupätkästä tästä hiihellyn. Ja muutenkin tätä reittiä nyt on helppo seurata, kun noita merkkejä on puissa paljon. Katsotaan kauanko tätä valmista reittiä mennään ja missä vaiheessa lähdetään mahdollisesti jonnekin muualle. Kävyn syöntihommat käynnissä. Tässä taitaa olla välikahvin paikka. Tälleen nopeasti vaan pikakahvia.
Kylläpä kelepaa tämmöisellä kelillä hiihellä täällä ja nauttia auringonpaisteesta ja talvikelistä. Lumikenkäreitti poikkesi polulta, niin me jatketaan nyt sitten umpista. Ja mikäs sen parempaa. Aika mahtavan näköistä tämä luonto kyllä. On niin lumista ja aurinko paistaa mahtavasti. Aivan upeita. Sitten saavumme laavulle. Oliko tämä nyt pitkä suon laavu vai mikä tämä nimeltänsä olikaan? Tarkistetaanpa ihan ensitöksi, että onhan täällä halakoja. Onhan täällä. Hienoa. No niin, perillä lounaskohteessa pitkän suon laavulla. Ja kyllä täytyy sanoa, että alkaa olla jo hyvinkin nälkä. Vajaa 3 tuntia tänne on hiihelty, vaikka matkahan ei joku 5 kilometriä, mutta niin mahtavat ilmat, että on pakko ollut jäädä ihmettelemään ja ihailemaan ja kuvailemaan näitä maisemia. Ja nyt vaan tulet ja ruoan laittaa. Niin, ruoka alkaisi olla valmista syötäväksi. Ja tänään on tarjolla ihan yksinkertaista lisää vaan vesiruokkaa. Ja no, kahvit laittoi jo valmiiksi, kun en malttanut odotella. Mutta nytpä alkaisi olla valmista, joten ei muuta kuin syömään.
ruoka syöty ja nyt sitten kaivellaan jälkkäriksi täältä lämpimästä suklaata vähän ja kahvia, ja kunhan tuo nuotio palaa loppuun, niin lähtee hiihtelemään sitten takaisin päin. Lounastauko takana ja mukava istuskella tulilla. Nyt sitten paluumatka eteläpuolista reittiä ja tässä onkin ihan näköjään kunnon baana, kun tässä nyt yksi pariskunta kävi tuossa ja kulkivat tätä kautta meidän tullen. Ja taitaa olla muutenkin enemmän liikennöity reitti tämän. Tästähän tämä käy sitten näppärästi. No niin, reissu alkaa olla lopussa. Oli mahtava keli, mahtavat maisemat ja todella mukava hiihellä ja tulistella kaikessa rauhassa. Nyt ollaan täällä Akkovaaran näköalatornissa. Täältä on mukavat maisemat tuonne Oulujärvelle. Kiitos kun olit mukana reissulla. Nähdään taas.